Urakoinnissa on alkamassa 23. talvi minulla. Kiinteistöjen lumeaurauksessa on kokeiltu melkein kaikki vaihtoehdot, mitä pystytään. Ja alustakoneena on ollut aina traktoreita ja pyöräkoneita. Ja eessä on ollut siipilumikauhaa, nivelauraa, pelkkää puskulevyä, mutta U-auraa ei ole vielä pystynyt mikään niistä kyllä voittamaan. Valttina minä pidän ennen kaikkea sitä, että se lumityön teko on suurimmaksi osaksi eteenpäin ajo. Ja esimerkiksi jos sulla on linkkukone, niin sä pääset etuperin ajamalla kiertämään nurkan taakse 90 astetta ilman, että sinun tarvitsee ottaa takkaa vauhtia. U-aura on parhaimmillaan silloin, kun sulla on ahtaita välejä, pussiperiä, suhteellisen isojakin pihoalueita, missä sun täytyy siirtää lunta. U-aurassa on myös semmoinen ominaisuus, että sillä pystyy tuommoisen kalteviin maastoihin menemään ilman turhaa ylimääräistä työtä siellä ohjaamossa. Eli aura tekee, kun sä lasket auran maahan, niin aura tekee itse työn siellä. Se hakkeutuu sinne maanpintaan. Se on erittäin tärkeä ominaisuus minusta. U-auroilla on aurannut 13 vuotta nyt ja Starkin U-aura on ollut aina rinnalla ja kilpailijakin kävi jonkun aikaa, mutta se ei ollut kovin pitkään. Suuri ero oli siinä, että siinä ei taipunut nämä siivet taaksepäin ollenkaan, eli ne kääntyi vain 90 astetta eteenpäin. Esimerkiksi sieltä tyhjä parkkipaikka ruvetaan puhistamaan vetämällä, niin eihän se onnistu, jos sulla on siivet eteenpäin. Toinen asia, mikä heti käytössä huomasi, oli tommonen tökkiminen ja se riuhto alustakonetta tosi paljon. Starkissa mä tykkään siitä, se on tehtaalta tullessa ollut jo erittäin pehmeästi säädetty hydrauliikka. Varo toimii uskomattoman hyvin siivessä ja käännössä. Starkin auralla ajotta mennään eteenpäin seuraavatkin talvet. Yksinkertaisesti parempaa vaihtoehtoa ei ainakaan meidän tarkoitukseen tai käyttötarkoitukseen ole olemassa.